Hei, tervetuloa! Jakson 97 materiaalia kehitettäessä viimeinen Idahon tapaus Missing 411 North America and Beyondissa oli 39-vuotiaan Todd Hoflanderin katoaminen. Mies katosi vuonna 2010 ja hänen tapauksensa oli tiedossa vain sanomalehdistä ja edellä mainitusta Paulidesin kirjasta, joka julkaistiin vuonna 2012. Vuonna 2020, 10 vuotta katoamisen jälkeen, löydettiin hänen jäännöksensä. Tämän ansiosta oli mahdollista saada kaikki tiedonvälityksen vapauslain mukaisen tutkinnan materiaalit. Mitä Missing Enigma-kanavan luoja ja minä loimme tämän materiaalin sinulle. Tällä videolla esittelen tapauksen sellaisena kuin se kuvattiin vuoden 2012 kirjassa ja tuolloin saatavilla olevissa lehdistöartikkeleissa, ja sitten miltä tapahtumien kulku näytti sheriffin toimiston keräämien tiedostojen perusteella. Joten mennään tapaukseen tämän päivän jaksosta. Todd Hoflander, 39, katosi 27. syyskuuta 2010. Syyskuun 27. päivänä Todd lähti 4 päivän tutkimusmatkalle ystävänsä kanssa. 39-vuotias mies otti mukaansa mustan labradorin nimeltä Ruby. Tämä tapahtuma tapahtui Hells Canyonin erämaa-alueella, luultavasti Seven Devils Mountainin itärinteillä. Vaelluksen aikana Todd alkoi valittaa kipua polvessaan. Siksi hän päätti erota ystävästään. Hän ilmoitti hänelle aikomuksestaan mennä alas rinnettä ja järjesti kohtaamispaikan joelle. Valitettavasti suunniteltua kokousta ei koskaan tapahtunut. Yksi todistaja kertoi nähneensä Toddin McGaffey Cow Campilla, joka sijaitsee suunnillekin vuoren puolivälissä. Kun Todd ei saapunut sovittuun paikkaan, huolestunut ystävä hälytti hätäkeskukseen. Yhdysvaltain metsäpalvelu ja paikallinen sheriffin osasto vastasivat ja aloittivat intensiivisen etsinnän metsässä. Etsintä kesti 15 päivää, mutta ei tuottanut tulosta. Etsijät eivät löytäneet Toddia tai Rubyta. Niistä ei myöskään löytynyt jälkiä, jotka viittaisivat niiden sijaintiin. Etsinnät keskeytettiin väliaikaisesti, mutta 15. lokakuuta tapahtui läpimurto. Muut retkeilijät löysivät Rubyn Seven Devils Mountainin itärinteeltä. Nämä tiedot johtivat etsintäoperaation jatkamiseen. Seuraavien päivien intensiivisistä ponnisteluista huolimatta Toddista ei löytynyt jälkeäkään. On syytä kiinnittää huomiota tällä alueella esiintyviin kiehtoviin maantieteellisiin nimiin, kuten The Devil Lake, Purgatory Lake, Devil's Throne tai Seven Devils Lake. Paholaiset. Alue, jolle Todd katosi, on vaikeaa. Korkeus merenpinnan yläpuolella tällä alueella vaihtelee noin 1000–15 000 yli 2700 metriin. Lämpötilat syyskaudella, jolloin katoaminen tapahtui, voivat laskea yöllä noin 0 astetta Celsiusta tai jopa alle tämän arvon, kun taas päivällä ne voivat nousta 15–15 astetta Celsiusta. Tällaiset suuret lämpötilan vaihtelut ja vaikeat maasto-olosuhteet muodostavat lisähaasteen sekä kadonneille että etsintäryhmille. Näin Toddin katoamistapausta kuvattiin David Paulidesin kirjassa Missing 411 North America and Beyond, joka julkaistiin vuonna 2012. Tarkastellaan siis, miltä tämä tapaus näytti sheriffin toimiston näkökulmasta. 24. syyskuuta 2010 39-vuotias Todd Hoflander matkusti ystävänsä Jeff Weberin kanssa Seven Devils Wildernessiin Idahoon tutustumaan alueeseen ennen tulevaa peuranmetsästyskautta. Todd otti mustan labradorin Rubyn mukaansa. 2 miestä leiriytyi alueelle viikonloppuna ja matkusti alueen läpi Sheep Streamin altaalta McGaffey Streamin vedenjakajalle. Syyskuun 27. päivän aamuna nämä 2 miestä olivat alueella, joka tunnetaan nimellä McGaffey Cow Camp, kun Todd alkoi valittaa kipua polvessaan. Tässä vaiheessa ystävät päättivät erota. Todd ja hänen koiransa kulkivat helpompaa polkua alas Snake Riveriin ja McGaffey Cabiniin. Jeff puolestaan seurasi polkua Sheep Creekin mökille. Sitten hän suuntaisi alas jokea. 2 ystävän alkuperäinen suunnitelma oli, että Todd odottaisi McGaffeyn mökillä, kun Jeff otti veneen, laskeutui Snake Riverillä ja noutaa Toddin.
joten Jeff seurasi polkua pohjoiseen, kunnes hän saavutti Sheep Creekin ja Snake Riverin yhtymäkohdan. Siellä hän pysäytti ohi kulkevan moottoriveneen. Tämä toi hänet Pittsburgh Landingiin. Täällä Jeff tapasi isänsä Steve Weberin. Isä ja poika veivät vanhemman moottoriveneen hakemaan Toddia McGaffey-mökistä myöhään samana iltapäivänä, mutta Todd ei ollut mökillä eikä missään lähistöllä. Isä ja poika menivät etsimään Toddia, mutta eivät löytäneet merkkejä hänestä. Miehet kävelivät polkua ylös noin 3 meilia, eli noin 4,8 kilometriä, minkä jälkeen aurinko laski ja heidän oli pakko palata McGaffeyn mökille yöpymään siellä. Aamulla 28. syyskuuta Jeff ja Steve käyttivät venettä tarkistaakseen alueen McGaffey Cabinista Sheep Creekiin. He halusivat varmistaa, ettei Todd liikkunut kävellessään joen rantaa pitkin. 2 miestä jatkoivat etsintöjä puoleen päivään asti, kunnes he päättivät palata Rigisiin ja pyytää sheriffiltä avustusta. Sheriffi aloitti etsinnät samana päivänä. Helikopterin miehistö kampasi jokien ja purojen sivujokien alueen, jossa Toddin läsnäoloa epäiltiin. Seuraavana aamuna etsintäoperaatioon liittyi 3 ryhmää, hevosten ja muulien selässä olevia etsijiä. Yhdysvaltain ilmavoimat lähetti helikopterin infrapunakameralla. Pelastusoperaatiota vaikeutti maasto. Seven Devils Wilderness ulottuu alueelle, jonka korkeus vaihtelee 390–2200 metriä merenpinnan yläpuolella. Siellä se on hyvin jyrkkää, ja osa joen yläpuolella olevista kallioista kohoaa yli 500 metriä. Luodaan erittäin vaarallisia kuiluja. Lisäksi tämä alue on tiheän kasvillisuuden peitossa. Poliisin raportti lisäsi, että lämpötilat vaihtelivat yöllä -1 asteen ja päivisin 10 asteen välillä. Alueella on monia vaellusreittejä, mutta liikennettä tähän aikaan vuodesta on vähän. Syyskuun 29. päivän aamuna etsijät lähtivät Windy Saddlesta kohti McGaffeyn altaa. Alue McGaffey Basinista Sheepstreamiin skannattiin helikopterilla lämpökuvauskameroilla. Paikalle tuotiin myös haukkurikoiria käyttäviä ryhmiä, mutta eläimet eivät pystyneet havaitsemaan jälkiä Toddin tuoksusta. Jeff ja Steve olivat jatkuvasti ulkona veneessä etsiessään Snake Riverin rantoja. Valitettavasti mikään joukkueista ei löytänyt jälkeäkään Toddista. 6. lokakuuta sheriffin varamiehet puhuivat miehen kanssa nimeltä Tom Lindsay. Miten Lindsay päätyi etsintäpaikalle tai miten sheriffin toimisto otti häneen yhteyttä ja miksi, on epäselvää. Poliisiraportissa kuitenkin todetaan, että vesisauvat, jotka käytettiin löytämään vettä, kertoivat Oara Lindsaylle, että Todd oli Bernard Creekissä. Tämä puro kulkee samansuuntaisesti sen polun kanssa, jota Todd käveli. Lindsay sanoi, että kun katsot Snake Riveristä Bernard Creekia kohti, 39-vuotias olisi oikealla ensimmäisellä avoimella alueella, joka ei ole kasvillisuuden peittämä. Mies väitti myös, että Todd oli vielä elossa. Valitettavasti sheriffin sijaiset eivät ottaneet näitä vinkkejä kovin vakavasti. Perjantaina 8. lokakuuta sheriffin toimisto sai puhelun, jossa kerrottiin, että joku oli löytänyt nyljetyn koiran ruumiin kellumassa Snake Riveristä viime lauantaina. Eläimen ruumiista otettiin valokuvia, mutta ei ollut varmaa, että se oli Ruby. Lauantaina 9. lokakuuta sheriffin varamiehet haastattelivat Jeffia toimistossaan. Tutkijat halusivat määrittää tapahtumasarjan, joka johti Toddin katoamiseen. Jeff otti kuvia koko matkasta ja valokuvat Toddista sinä päivänä, kun hän katosi. Tämä oli todiste siitä, että mies oli tuolloin terve. Kuulustelun jälkeen Jeff joutui polygrafitutkimukseen. Samaan aikaan Steve, Jeffin isä, otti yhteyttä sheriffin toimistoon. Hän oli vihainen siitä, että hänen poikansa syytettiin mahdollisesta ystävänsä murhasta vietettyään koko viikon häntä etsiessään. Tutkimuksen jälkeen sekä tutkija että tutkija keskustelivat tuloksista Jeffin kanssa. Mies näytti epäonnistuneen kokeessa. Tutkijat kysyivät Jeffiltä, mitä hän salailee heiltä. Mies kuitenkin väitti, että hän puhui totta ja että testitulos oli viallisen koneen vika. Haastattelun aikana kansanedustajat saivat myös uusia faktoja, kuten että Todd kantoi Magnum-revolveria. Ase kuului aiemmin hänen isälleen, joka työskenteli California Highway Patrolissa. Jeff väitti edelleen, että Toddilla oli ase hänen päällään, kun he erosivat.
Hän sanoi myös, ettei hän tappanut ystävänsä tarkoituksella tai tahallaan, eikä hän salannut mitään. Kuulemisen lopussa Jeffin isä tuli toimistoon. Steve käski poikansa lähtemään ja kuulustelu päättyi. Keskiviikkona 13. lokakuuta tutkijat haastattelivat Toddin vaimoa Julie Hoflanderia. Haastattelu sisälsi monia yksityiskohtia kadonneen miehen elämästä, mutta useat tosiasiat saattoivat olla tärkeitä hänen katoamisessaan. Julie tunnusti, että hänen miehensä suunnitteli perustavansa kalastusmatkoja järjestävän yrityksen sen jälkeen, kun hän myi omistamansa kahvilan. Hän suunnitteli Jeffin olevan hänen kumppaninsa yrityksessä. Todd oli hyvin järkyttynyt, kun Steve Weber, Jeffin isä, suostui myymään hänelle moottoriveneensä $20,000, muutti sitten mielensä ja halusi siitä $30,000. Hoflander kertoi sitten vaimolleen, että hän ei maksaisi tuota summaa ja että Weber Sr. nosti sen vain perustaakseen poikansa. Todd sanoi myös, että Steve ja Jeff ärsyttivät häntä usein kutsumalla hänet kalastamaan heidän kanssaan vain peruuttaakseen tai muuttaakseen matkan päivämääriä. Sitten he soittivat hänelle muutaman tunnin kuluttua ja sanoivat, arvatkaa missä olemme, ja kuvailivat heidän kalastavan. Julie kuvaili Jeffiä mieheksi, joka nukkui monien naisten kanssa eikä ollut koskaan ollut sitoutuneessa suhteessa. Viimeinen nainen, jonka hän seurusteli, oli nainen nimeltä Valerie, joka työskenteli Rigis-motellissa. Julie muisti tämän naisen, koska he kaikki tapasivat viime jouluna. Jeff ei ilmeisesti koskaan puhunut naisista kunnioittavasti. Hän ei koskaan yrittänyt lyödä häntä, mutta aika ajoin hän katsoi häntä tavalla, joka sai hänet tuntemaan olonsa epämukavaksi hänen ympärillään. Jeff myös kohteli koiria vain työkaluina ja hakkasi niitä usein, minkä vuoksi Todd huomautti hänelle usein ja puhui siitä myös vaimonsa Julien kanssa. Nämä tosiasiat, jos ne ovat totta, eivät anna Weber Jr. hyvässä valossa. Lauantaina 15. lokakuuta retkeilijät, jotka pysähtyivät toiselle aamiaiselle parkkipaikalle, mailimerkin 15 lähellä. Syödessään he näkivät mustan Labradorin noutajan askeltamassa, vinkumassa ja murisemassa. Turistit, jotka olivat tietoisia siitä, että metsästäjä ja musta Labrador olivat hiljattain kadonneet tälle alueelle, yrittivät houkutella koiraa ruualla. Retkeilijät huomasivat myös, että eläin reagoi innokkaasti nimiin Ruby ja Todd, joten he olettivat löytäneensä kadonneen 39-vuotiaan koiran. He viettivät jonkin aikaa alueella huutaen Toddin nimeä, mutta he eivät saaneet vastausta. Joten he ilmoittivat löydöstään paikalliselle sheriffin toimistolle ja ajoivat koiransa Rigisiin tapaamaan tutkijoita. Edustajat totesivat, että Ruby näytti erittäin terveeltä, koska koira oli ollut poissa kotoa 18 päivää. Turkki oli erittäin kiiltävä, eläin ei ollut laihtunut, siinä ei ollut naarmuja, viiltoja tai muita vammoja. Rubylla ei ollut kaulusta, mikä oli outoa, sillä kun eläin viimeksi nähtiin, sillä oli kaulus ja siniset valjaat. Julie kutsuttiin paikalle ja otti lapsensa mukaansa. Hoflanderien oli vahvistettava tai kiistettävä, kuuluiko löydetty koira heille. Kun perhe saapui, he kaikki alkoivat huutaa Rubyn nimeä, ja koira juoksi välittömästi heidän luokseen. Julie vahvisti, että löydetty eläin oli Ruby. Seuraavana päivänä tutkijat veivät koiran alueelle, jossa sen löydettiin johdattamaan heidät Toddin luo. Valitettavasti Ruby ei halunnut liikkua. Tiistaina 19. lokakuuta tutkijat tapasivat Julien ja ilmoittivat hänelle tarkan paikan, josta Ruby oli löydetty ja että he aikoivat aloittaa uuden etsintäoperaation sieltä. Rouva Hoflander käski sheriffin varahenkilöitä ottamaan yhteyttä kalifornialaisen medioon, jolle hän oli maksanut $500 tiedoista Toddin katoamisesta. Joten tutkijat ottivat yhteyttä rouva Annette Milleriin, joka sanoi uskovansa Toddin kamppailevan suuren sisäisen vihan kanssa ja olevan huomattavan velkaa. Nainen sanoi myös, että Jeff ampui Toddin vahingossa metsästäessään. Sitten hän hautasi ruumiinsa. Annette lisäsi, että hän katsoi karttaa ja merkitsi, missä ruumis oli piilotettu. Sen piti sijaita lähellä Indian Trail Ridgea. Etsinnät kestivät yhteensä 18 päivää. Etsijät etsivät lähes kaikkia mahdollisia paikkoja, joissa Todd saattoi olla. Pelastusoperaation aikana oli päiviä, jolloin 7 ryhmää haukkurikoirien kanssa tutki aluetta samanaikaisesti.
Pelastajat jatkoivat matkaa, kunnes eläimet olivat liian väsyneitä tai eivät halunneet jatkaa etsintöjä. Myös paikalliset metsästäjät, jotka usein metsästivät ja tunsivat alueen, liittyivät etsintään. Etsinnät päättyivät virallisesti 21. lokakuuta 2010, kun sää alkoi huonontua. Tällä hetkellä Toddin olinpaikasta ei ollut merkkejä. Ainoa löydetty oli hänen koiransa Ruby. Aluetta, josta eläin löydettiin, kampattiin useaan otteeseen maaetsintäryhmillä, seurantakoirien kanssa ja ilmasta lentokoneilla ja helikoptereilla. Valitettavasti jälkeä ei silloin löytynyt. Lähes 10 vuotta piti kulua, ennen kuin uutta tietoa tästä asiasta ilmestyi. 27. huhtikuuta 2020 Bernard Creekin alueella metsästänyt metsästäjä löysi ihmisen jäännöksiä. Mies löysi myös reppun, tarvikkeita ja kameran. Metsästäjä otti kameran ja vei sen Idahon piirikunnan sheriffin toimistoon. Kameran SD-kortilta löytyi kuvia Toddista. Seuraavana päivänä tutkijat menivät paikalle. Jäännökset ja reppu löydettiin Bernard Creekin toiselta puolelta, noin 200 metrin päässä Toddin matkasta. Poliisi havaitsi, että kaikki esineet vastasivat kuvausta siitä, mitä Hoflanderilla oli mukanaan katoamispäivänä. Vain muutama luu, kallonpalaset, kylkiluut, lapaluut ja osa olkaluusta löydettiin. Koko tämä alue on hyvin tiheästi umpeenkasvua. Täällä ei voi leiriytyä tai nähdä mitään ilmasta. Tutkijat tutkivat perusteellisesti koko alueen toivoen löytävänsä johtolankoja, jotka auttaisivat määrittämään Toddin kuoleman syyn. Valitettavasti turhaan. Mielenkiintoista on, että kuten muissakin kadonneiden 411 tapauksissa, kenkiä tai aseita ei löytynyt. Kumpikaan näistä kohteista ei hajoa, eli ei 10 vuodessa. Eläimet eivät myöskään ottaneet niitä. SD-kortilta ei löytynyt kuvia Toddin viimeiseltä matkalta, koska sen muisti oli loppunut ennen matkaa. Kerätyt esineet näytettiin Julie Hoflanderille, joka vahvisti niiden kuuluneen hänen kadonneelle aviomiehelleen. Tammikuussa 2021 kuolinsyyn tutkija, saatuaan DNA-testit, vahvisti virallisesti jäännösten kuuluneen Todd Hoflanderille. Valitettavasti hänen kuolemansa syytä ei koskaan kerrottu. Tämä johtui luultavasti todisteiden puutteesta tämän tai toisen version vahvistamiseksi. Se, mitä Toddille tapahtui, jää luultavasti mysteeriksi ikuisesti. Voidaan olettaa useita erilaisia skenaarioita. Mitään niistä ei kuitenkaan voida 100% vahvistaa tai kieltää. Hänen elämänsä viimeiset hetket kuvaili hänen toverinsa partiomatkalla ennen metsästyskautta. Muita todistajia ei ole, joten oli luonnollista, että sheriffin varahenkilöt kuulustelivat häntä perusteellisesti. Huolimatta negatiivisesta polygrafiatuloksesta, ei ollut muita todisteita siitä, että Jeff Weberillä olisi mitään tekemistä Hoflanderin kuoleman kanssa. Kun tähän lisätään Toddin vaimon Julien kuvaus näiden kahden miehen välisestä suhteesta, sitä on vaikea kutsua ystävyydeksi. Tutkimusasiakirjat osoittavat, että Bernard Creekin aluetta etsittiin ilmasta, mutta vaikka Todd oli alueella, josta hänen jäännöksensä lopulta löydettiin, tiheän kasvillisuuden vuoksi hänen löytämisensä olisi todennäköisesti ollut mahdotonta. Lämpökamera luultavasti havaitsi hänen läsnäolonsa, mutta silloin hänen olisi silti oltava elossa. Saatavilla olevista kartoista käy myös ilmi, että puron aluetta etsittiin maamiehistön ja jäljityskoirien toimesta. On hyvin outoa, että eläimet eivät aistineet Toddin läsnäoloa tai hänen hajoavaa ruumistaan. Muistutukseksi haluan lisätä, että pelastusoperaatioon osallistui 7 erilaista seurantakoiria sisältävää ryhmää. Kirjoitat minulle usein selvänäkijöistä kommenteissasi. Tässä tapauksessa on mukana 2 tällaista henkilöä. Yksi heistä sanoi, että Jeff tappoi Toddin ja hänen ruumiinsa löydettiin Indian Trail Rigden läheltä. Tämä paikka ei ole edes lähellä aluetta, josta 39-vuotiaan jäännökset lopulta löydettiin. Toinen, ei edes selvänäkijä, vaan pikemminkin dowser, jos sellaista ihmistä voisi kutsua. Hän kertoi, että Todd oli elossa ja tutkijoiden pitäisi etsiä Bernard Creek-osiosta PB38. Niin oudolta kuin se kuulostaakin, se oli mies nimeltä Tom Lindsay, eikä hän ollut kovinkaan väärässä. Karttaa katsottuna Todd löydettiin osan 21 alaosasta, mutta aivan PB38 rajan ulkopuolelta.
On mahdollista, että Hoflander oli elossa ja osassa PB38, kun Lindsin sauvat kertoivat hänelle sijaintinsa. Mies pystyi sitten kävelemään muutaman metrin ja päätyi osaan 21. Valitettavasti tutkijat eivät ilmeisesti ottaneet tätä tarinaa vakavasti, eivätkä tarkastaneet tätä aluetta perusteellisesti. Tai he tarkastivat eivätkä löytäneet sieltä mitään. Valitettavasti asiakirjoissa ei ole tästä tietoa. On vaikea sanoa, oliko kyseessä sokea onni näiden sauvojen kanssa vai jotain muuta. On myös epäselvää, miksi tai miten Hoflander päätyi noin 200 metrin päähän reitistä Bernard Creekin yli. Häiritsikö hänen polvensa häntä niin paljon, että hän päätti ottaa oikotien tai mennä alas puroa pitkin leiriytymään juomaveden lähelle? Jos hän oli elossa, miksi hän ei kertonut alueen pelastajille? Hänen selkänsä ja kaikki muu näyttävät olevan melko hyvässä kunnossa huolimatta siitä, että hän vietti noin 10 vuotta alttiina elementeille. Vaatteissa ei ole merkkejä villieläinten hyökkäyksestä. Hänen jäänteensä kanssa löydettiin asekotelo. Vain kengät ja aseet puuttuivat. Bottom line. Jotkut väittävät, että tämä on murha ja että hänen ystävänsä Jeff murhasi Toddin. Hän otti aseensa ja kenkänsä, piti koiraa ja vapautti sen. Tälle ei ole olemassa kovia todisteita, vain spekulaatioita ja satunnaisia todisteita. Toiset kuitenkin etsivät paranormaalimpaa näkökulmaa. Mitä tulee asioihin, jotka vastaavat puuttuvaa 491, on muutamia asioita. Uhri katosi koiransa kanssa, jossain vaiheessa tapahtui jotain, joka sai Toddin eroon ystävästään, hänen polvessaan oli kipu, joka sai hänet 19-vuotiaaksi. Vuotias meni eri reittiä läheiseen McGaffey Cabiniin, jonne hän ei lopulta koskaan päässyt. Tietojen mukaan säänmuutos tapahtui etsintäoperaation lopussa. 18 päivän kuluttua kadonneen henkilön koira palasi ehjänä, terveenä ja hyvin hoidettuna, mutta paikalle vietynä se ei halunnut liikkua eikä palannut omistajalleen. Jäljityskoirat eivät pystyneet havaitsemaan kadonneen henkilön hajujälkiä. Toddin kenkiä tai asetta ei koskaan löydetty, mikä on myös tyypillistä salaperäisille katoamisille. Löydetyistä vaatteista ei löytynyt veren tai villieläinten hyökkäyksen jälkiä, jotka viittaisivat siihen, että kadonnutta olisi ammuttu tai puukotettu. Todd Hoflanderin kuolinsyytä ei ole tähän päivään mennessä julkistettu virallisesti, eikä sitä todennäköisesti koskaan selvitetä. Kiitos, että kuuntelit tämän materiaalin loppuun asti. Kuten aina, kirjoita kommentteihin, mitä mieltä olet kaikesta. Jos haluat jollain tavalla tukea työtäni, voit aina tehdä sen Patroniten, Buy Coffeen tai YouTube-kiitos. Kiitos etukäteen ja nähdään seuraavassa Dębowa Chatka Oak Cottage-videossa.